eniten ääniä ne saanut palkitaan sitten 1000 euron stipendillä tämän kisan rupeamaan päätteeksi. Äänestysohjeita yle.fi kautta urheilusivustolla, joten antakaa kuulua ja kannattaa odottaa loppuun saakka, sillä 1500 metrillä Topi Raitanen, Joonas Rinne ovat tänään pyrkimässä jopa Suomen ennätysvauhtiin. Samoin Sara Kuivistolta voidaan odottaa kovaa tulosta 800 metrin juoksussa. Siinä muutamia mainintoja ja nyt siihen 100 metrin miesten loppukilpailuun. Samuli Samuelson radalla 5, Riku Illokka radalla 6, uhkuvat hyvää kuntoa. Viljami Kaasalainen hallitseva 100 metrin Suomen mestari radalla 7. Mennään esittelyyn ja otetaan ensiksi esiin Alexander Björkgren radalta 1 IF Drotista. Hänen vieressään Aleksi Lehto Seinäjoen seudun urheilijoista radalta 2. Oskari Lehtonen on voittanut 200 metrin Suomen mestaruuden 3 vuotta sitten. Kalevan kisoissa juoksee radalla 3. Matias Huve Johansen Norjasta on juossut Kuortaneella tuon ennätyksensä 10.43. Samuli Samuelson hurjassa vauhdissa täälläkin jo tänään. Ja Lappeenrannassa Suomen ennätys on 10.21 ja Samuelsonin ennätys 10.28. Riku Illukan ennätys on 10.44 ja se on juostu Romaniassa reilu viikko sitten. Hän on hyvässä vedossa hänkin. Samuelson edustaa ikallisten urheilijoita, Riku Illukka Vantaan Salamia ja Viljami Kaasalainen Jyväskylän kenttäurheilijoita sekä Konsta Alatupa niin ikään Jyväskylän kenttäurheilijoita. Alatupa voitti 100 metrin Suomen mestaruuden 2 vuotta sitten Kaasalainen viime kesänä. Suomen ennätys Tommi Hartosen 10.21, Markus Pöyhysellä 10.23, Jonathan Åstrandilla 10.26, Samuelssonilla 10.28, Eetu Rantalalla 10.30, Samuel Purolalla 10.31. Siinä kaikkien aikojen 6 parasta suomalaista. Rata 7 tyhjä ja samantien vilppi lähtö. Kaasalainen on jäänyt poissa. Illukan ja Alatupan välissä on tilaa. Ja nyt jännätään, tuleeko hylkäyksiä. Nyt kyllä pitäisi tulla jo ihan rehellinen paras lähtö. Aleksi Lehto Seinäjoen seudun urheilijoista ponkaisee telineestä ennen aikaa. Alexander Björkgren IF Drotista on mielenkiintoinen 19-vuotias nuori mies. Ja samaan aikaan mennään seiväspaikalle, jossa Vilma Murto yrittämässä 4:48 toista kertaa nousee ja ylittää. Ensimmäisellä rima tuli alas, mutta 4:48 pönkittää jälleen Vilma Murron löytynyttä kuntoa 4:51 viime viikon vaihteessa ja nyt 4:48 Kuortaneella. Nyt kyllä toimii hyppy hienosti Vilmalle. Vilmalla pääsee kyllä putken mukaan ja juoksu kulkee hienosti loppuun asti, että toivottavasti tänä päivänä niin päästään vielä paljon korkeammalta. Elina Lampela pudottanut 2:44:48, mutta Murto jatkaa seuraaviin korkeuksiin ja toivottavasti Lampelakin. Hänellä on yksi yritys vielä jäljellä. Murron ennätys ulkoradoilla on 4.60, hallissa 4.71. Lampela on hypännyt tänä kesänä ulkona 4.53, joten kyllä tämän korkeuden ylittäminen on molemmille realismia. Ja kyllä sieltä Aleksi Lehto nyt on otettu pois, joten 100 metrin finaaliin mennään 6 miehen voimaan. Ja siitä Samuelson ja Illukka. Radat 5 ja 6 kiihdyttävät parhaiten. Kuinka kovaa tullaan? Illukka on loistavassa vedossa. Samuelson kiristää. Käydään taisteluvoitosta. Samuelson ykkönen 10.27 sallituissa olosuhteissa. Ja siitä ehkä sadasosa pois. Samuli Samuelson tekee henkilökohtaisen ennätyksensä ja nousee edelleen lähemmäksi Tommi Hartosta kaikkien aikojen suomalaistilastossa. Samuli Samuelsonilta loistava veto 100 metrin finaalissa. Erinomainen loppukilpailu.
kilpailu suomalaisittain. Samuelsson sallituissa täräyttää 10.27, parantaa sadasosalla ennätystään. Ja Illukka niin ikään 10.27, ja hänet tässä loppujen lopuksi saadaan maalikameran tarkastelussa voittajaksi. Illukkahan parantaa ennätystään 17 sadasosalla, joten Illukka ja Samuelsson tulevat sadasosan päähän kaikkien aikojen tilasto kolmosesta Jonathan Åstrandista, jolla on 10.26 tilastoissa tähän mennessä. Vahva, hieno juoksu kyllä molemmilta kavereilta, ja hyvät kiihdytykset. Ja nyt rupesi tuo loppukin menemään myöskin Samuelilla paremmin, mutta varmasti on vielä Samuelinkin osalta odotettavissa niin kuin tämän kesän aikana kovempaa vauhtia. Ennätyksensä tekee myöskin Norjan Mathias Hove Johansen, jonka edellinenkin ennätys oli Kuortaneelta 400 osaa parempi, mutta Riku Illukka heittäytyy lopussa ja parantaa ennätystään 10.40-10.27. Se on hurja tulosparannus. Samuli Samuelsson samalla ajalla 10.27 niin ikään henkilökohtaiseen ennätyksensä, ja Oskari Lehtosen 10.43 on niin ikään ennätys. Samoin Björkrenin nuoren IF Grottijuoksijan 10.60. Hänkin parantaa reilusti, ja Lehtonenkin nousee vielä kaikkien aikojen tuloslistalla ylöspäin, joten olipahan upea satanen Konsta Alatuvalle kauden paras 10.69. Riku Illukka, Samuli Samuelsson, vahvoja kandidaatteja myöskin tämän päivän sykähdyttävimmän urheiluteon tekijän äänestykseen, ja Johannes Vetteriä saksalaista seuraavaksi seurataan.